lähdetään lomalle, niin jätetään ne kiire ja stressi kokonaan pois. Aivan. Aamupala. Muistakaa syödä myös aamupala matkalle lähtiessä. Se on kyllä tosi tärkeä juttu. Kyllä. Tärkeintä on myös, että varataan riittävästi aikaa matkaan ja taukoihin. Matka on osa lomaa. Kyllä. Tehkää matkasta kiva. Suomen talvet on niin leutoja, että pissapajan tankkaaminen on tosi tärkeää, mutta myös auton. Entä ihmisen tankkaus? Kyllä. Kyllä. Tämmöinen kotiruoka on myös lapsillekin parasta. Toki namiakin vähän mukaan, mutta ei liikaa. Tasainen verensokeri on paras. Ja DVDt ja lehdet myös mukaan. Yksi hyvä keino on miettiä taukopaikkoja vähän etukäteen. Näin lapsikin osaa arvioida matkan kulkua. Kyllä. Lapsetkin jaksaa niin kuin aikuisetkin. Näin, ole hyvä. Ja näin, yhden pysähdyksen taktiikalla.